kautta pinnan, joka on myös käytössä kestävä ja miellyttävän pehmeä. Käymällä sisältä löytyy sisäastia, jossa on pohjassa integroidut laakerit. Integroitujen laakereiden ansiosta sisäastian liikuttaminen kannessa olevan siirtosäätimen avulla on helppoa. Näin ollen käymälä on hyvinkin tehokas kapasiteetiltaan. Käymälän sisäastian pohja on reiitetty ja näin ollen suotonesteet saadaan eroteltua. Suotonesteet johdetaan käymälän takaosassa olevan letkun kautta umpisäiliöön tai sisätilassa viemäröintiin. Ilmastointi hoidetaan takaosassa olevan 75 mm ilmastointiyhteen kautta.